Moikka! Mä oon näyttelijä Pirjo Lonka ja mä oon aivan innoissani, koska mä rakastan Lapinlahtea. Se on mulle tosi tärkeä. Se on yhteisöllisyyden, voiman, rakkauden lähde mulle. Siellä on ihania ihmisiä, sinne on aina ihana mennä. Sinne aina kun menee, sieltä lähtee parempana pois. Siellä on valtavan ihana Lapinlahden henki, joka on rakkaudellinen, joka parantaa. Ja totta kai sen lisäksi Lapinlahti on kulttuurihistoriallinen aarre. Niiden asioiden puolesta, joihin uskoo, ja niiden asioiden puolesta, jota rakastaa, voi ja pitää taistella. Asioihin voi vaikuttaa. Sen takia, että ihmiset on kaikkien vuosien ajan uskoneet vaikuttamiseen, tehneet yhdessä valtavasti töitä. Sen takia Lapinlahti on edelleenkin meidän helsinkiläisten oma. Ja nyt on valmistunut Klaus Welpin mahtava dokkari. Viimeisen 10 vuoden ajalta Lapinlahden puolesta on taisteltu, siitä on tehty dokkari. Ja se on Enskarissa tammikuun vikapäivä Biorexissa kello 18. Mä toivon sydämestäni, että sä menet katsomaan sen ja liityt Lapinlahden puolustajien joukkoon.